Kyllä lää ja lällällää. Sehän ois tuota uusi päivä ja uudet kujeilut. Joo. Alkuviikko on ollut vähän semmoista hermojen kiristelyä, kun ollut tummempaa stoppelannu. On vaan. Mitä katsoin huomenna, perjantaina piti tulla tuota uusi lämmitisi. Suoppaat nähdä, alkaako se pelaamaan sitten. Toivottavasti kai sit saatana uudella lämmittimellä ja pumpulla alkaa toimia. Semmosta vaan se on nyt unohdettu ja haudattu koko vepaston murhe. Se ei toimi, niin se ei toimi. Se on niinku kirjoiltu pois. Pois jo viikkojärjestyksestä. Pikkusen tuommoista jotta siitintä se sateeli. En tiedä. Onko tuo vaan lumipöllö? On niin hienoa, että ei näe, että onko se vettä vaan lunta. Lassii se tuota. Meneekö se mulla liian lähelle? Liian lähelle tuo kamera ikkunaan. Näkyykö ne? Lämmittimen langat siinä kuvassa. Ei se taida päivänvalossa niin zoomata niin kuin pimmeä. Näkee muutakin päivänvalossa tuo kamera kuin tuulilasin lämmittimen piuhat. Katsotaan, siinä on joku mennyt. Ei oo pysähtynytkään tähän risteykseen. Mennyt melko raakasti tuota yli tietä. Kolme astetta on pakkasta. Oli sitä aamulla tuossa 10-13, mitä se täällä näytteli. Nää meni tuohon täräntöön sahalle. Keräili sieltä mistä niitä koivuja. Ja se edellisen videon se alakupätkä oli kuvattu, niin sieltä keräili syrjään myötä kaikki tukit, mitä löytyi kyyttiin. Mutta jääkin vielä nippuja. Kolme isännän kapulla tuli kyyissä. Mutta poishan ne on vietä. Mitä jännä toi? Se vissi on sen verran viillää tuo ilma ja tienpinta, että se ei niinkö tuo vesi, ei niinkö tallavu liukkaaksi joten. Niin saatana tuli koko matkan tuossa 30 kilometriä, niin välillä piti olla koko ajan pyyhkijät päällä. Turrutti tuota vettä. Vau, eihän tuo onneksi tarttu. Oli luvannut sen ensi maanantai ja tiistain vesisatte, niin se oli muuttanut lumeeksi. Maanantaina ei mukaan mittassa taas. Tiistaina oli 13 milliä oli. Lunta. Pitää tuota havuja aijaa pois siitä nyt. Tai yrittää saada tyhjiksi. Ei se ihan tyhjentyä tälle viikkoon se lanssi. Niillä tulee siihen kaksi muuta autoa nyt kävi hakemassa. Tulee mua eri auto kuin meidän talon auto ja sitä hakee. Mutta se on jo tekemässä sillä kuormaa, se tosi just soitti. Kysyy miten sinne mennään. Sitten tulee meidän vanahusmersu kanssa sinne.
ottamaan ja minä otan. Iltavuoro ottaa ja huomenna vielä ajelen. Melko vähäksi ne menee, minä luulen. Koivuja siihen vielä jäi tuota yksi keikka tuon. Detail. Aamulla siinä oli tuota se uomimersu. Yhtä aikaa keräsi koivuja sieltä, kun minä tuota tukkeihin. Minä yritin kyllä kovasti kosiskella, että tuu huomenna vielä hakkeen. Se on mukava viikon lopetus, yhden pitkän reissun viikon. Kuulosti, että sillä rannikolla on tyhjennyspaikkoja. Pikkusen se alkaa taas kajastelemaan. Taivas, vaikka se näytti niin harmalta välillä. Päivä noista ruunuista nyt, kun tuossa kerran on nokaa eessä nuo, niin. Eihän noilla sen kummempaa tuota tarkoitusta ole, kun se, että ne on vaan koristeina siinä ja nehän on hajusteita. Joku sillä jo aikoja sitten kyllä sanoo, että oli ohi mennyt se, että miksi ne on tuossa, niin ne on hajusteita. Ja tämä punainen niin on kirsikan hajunen. Ja se minä muistan silloin, kun aloin puita ajamaan 2000-luvun alussa, niin minun mielestä niitä ei tainnut edes Suomesta saada noita kruunuja. Että niitä sai, jotka Venäjältä ajo, niin ne toivat Venäjältä näitä koristeita ja ne laittavat 5 wattin parkkilamppuja tuonne sisään. Eli kumivarsivalosta se pohja ja sitten piuhat vetivät 5 wattin parkkilamppu sinne, kun että siihen aikaan LED-lamppuja vielä ollut. Ja langalamppu sinne sisään, niin nämä loimutti punaisena ja nuo kruunut. Tai minkä värisiä ne oli, niitähän on vihreitä ja keltaisia ja onkohan sinisiä ja punainen ja punainen sitten. Panivat parkkivalot niiden sisään, niin nehän oli niinkö ensimmäisiä tavallaan vähän niinkö sisusta tuninkin hommia, mitä näkyy tuota eteenpäin. Ja kun se on semmonen retro homma, vanha ajan homma tuo, kun ne oli silloin aikanaan harvinaisia saada, ei ainakaan tuolla meidän perällä niin et saanut mistään, jos ei Venäjän ajurit tuonut Venäjältä niitä. No Kostamuksesta niitä mahtavat kantaa. Niin. Se oli vähän semmonen juttu, että tuommoinen kun oli itsellä, niin sai tuota huoltoasemalle takki auki kävellä kahville. Mulla se on tuommoinen ruunukojen lauvalle ja teillä ei ole. Siinä on vähän semmonen nostalgia meininkiä tuossa. Ei sillä niin sen kummempaa tarkoitusta ole. Mistähän minä nuo tilasin täältä Ruotsista nuo. Ja tää on siin lastbilbrylar.se, vai mikähän se oli se osoite, vai oliko se 24v.nu, vai mikä se oli se osoite, josta 130, mitähän ruunua se tuo kappale maksanut. Se taitaa aika lailla popyyn kanssa samaa hintaisia olla tuo. Mutta näihin ei saa niinkö mitään lampuja, kun tämä on musta pohjalta. Poppyhän saapi sen LED-pohjan tuohon purkin alle, niin se loistaa tuo pullo. Tuo on ihan umpipohja. Jos ei halua lampuja, niin reikä ja panna lamppu sisään. Semmonen oli ja on nuitten tarina. Ei niinkö missään nimessä mitään uskonnollisia hommia. Itse en ole niitä miehiä, en niinkö ollenkaan. Ne jotka on, niin on, mutta minä en oo. Eikö niitä vastaa oo mitään. Semmonen. Pianpa sitä aletaan saapumaan pelipaikoille. Pari mutkaa tuossa vielä. Niinkö vielä joutuu perkele tuon lämmityslaitteen tuon paneelin vaihtamaan. Se tuolta, oliko se Rakstadilta vai mistähän ne purkaamolta tilattiin tuo käytettynä. Ja että menis tämä loppu, se on vuoden kahdessa on tuossa ollut.
viime syksyä, vai viime talve, miten se vaihdettiin. Käytetty ja mehän perkele uutena maksaa, en muista paljon, kyllä melko arvokas uutena tuo. Mutta jospa se menee auto loppuja, niin eiköhän alkanut... eilenkin minä kuuntelin sitä, vaan milloin minä... Oliko se tiistaina sillä hallissa silloin? Kuuntelin, tai nytkö se alkaa surraamaan, surisi sitten jos kuolisi. Niin. Sehän toimii, mutta kyllä se jos pari viikkoa tuota jaksaa kuunnella, niin alkaa tuota hermoja kiristelemään tuo helvetin suriin. Ja vielä jos muutaman kuukauden takia joutuu siihen laittamaan. No niitä ei ollut ihan, kun niitä kyseltiin silloin, niitä ei tainnut edes olla tuota tähän passaavia, niin näytöstä mikä ero niissä on. Tässä ei on kuitenkin, tässä on sähköiselle kattoluukulle nappulatukka, tässä ei ole sähkökattoluukkua. En tiedä sitten, kun se joskus loppuu, kun pikkusen niveen ja sormella tuota, sormikoukulla tuota napsauttaa tuu. Täällä on ihmisiä aivan vaan tuota. Pois näkyvistä ne. Ei tuu kaikki kyläläiset tuota. Pannaan mä tuota viestiä, että käännytään sisään. Mistä kohtaa, kun ensimmäistä kertaa täältä päin tulee. Näitä tuu kettä tuolta pusikon takkaa. Läpi ajotie tosiaan, niin tänne kestää. Kestää men. Joku jätkä viritteli. Mitä kaivinkonetta, kun se meinaa alkaa lämmin sulattelemaan käyntiin tuosta. Ressu alla oli tuommoinen pikkunen joku 4-5 tonnin kone. Ei se satana niin iso. Vähän no kuitenkin niitä pieniä. Melkein henkilöauton peräkärryllä kuljetettava. Ei se silloin kestä olla pari tonnia. Lähdetään kolluttamaan mehtakonneen jälkeen. Tahtoo olla vaikka ne tuolla reunassa ajia, niin. Reunassa ajia, niin se tahtoo olla, että se tuota tienpuolimainen telan laita jättää tuohon auton urraan tuon rypylän. Kuuluu semmonen jyrinen ja tärinä tuntuu. Kovettu tämän jälkeen jo niin paljon, kun tässä on ajettu monesti. Särky tuossa se polaan, niin sehän meinasi yllättää puutavara-auton kuljettaja ja suistaa kaluston tuonne metään puolelle. Se varmaan on saanut, jos sillä oli, miten sillä oli reilu nippu, kun sillä oli tekemättä, niin ei tuo varmaan. Hirveetä joudu oottamaan, jos ollenkaan. Aika rivakka on lastaamaan se kaveri. Kokenut tuota auton kuljettaja. Ajanutkin varmaan kymmeniä vuosia luulen.
tue kauhean kuin tärryyttä. Tässä se on semmonen kohta, että no nyt se varmaan jo kestäisi, olisi kestänyt ajaa tuonne suuntaan. Jos on lyhyempi matka. Ja täällähän on joku henkilö ahdon. Helvetti nämä ne on jänniä, että ne tänne änkeä, kun tietää, että täällä on ajo. No niin. Tämä turjaapi sinne on niin paljon lunta, että kannattaako noita alkaa puottelemaan siitä. Missä se oli se leimapuu tuo? Niin ne on mitä tuolla ensin päässä. Ja nyt tämä tuonne päin, niin ne valluu tuonne. No lumeet tuonne. Pois. Joo, eihän siinä tarvinnut. Sehän tuota kettinkeellä nosti justiinsa yli, kun tulin tuohon. Jäin vähän tuonne ettämässä oottelemaan, että ei ainakaan se kylääijä enää jää raatille tuota. Tahtoo olla, että niin, jos menee aikaa sitten höpöyttäisiin. Ei minä tiedä, kyllä sen näkee oloinen ollutkaan, että se olisi juttu homma. Olisiko se tullut tahtomaan, että se oli vähän sen näköinen, niin kuin se olisi silloin, kun minä tuon näin sen tuossa, että se olisi lähtenyt, olisi halunnut lähteä niin pakittelemaan, vaan siitä tuli pikku mottitilanne siinä, kun eessä ja takana oli auto. Nosturin jätä. Ei keulamaassa laaha tuonne tehtaalle. Se on niin työllään tuntuneen aijakko. Mukavan lupsakka keli. Jäädä perkele, mutta sun kysyssä, että kun kirjoitti tuonne meidän työryhmään tuoksi, että tehtaalla oli keppi mittainen, kyllä vaan oli vastaamassa tullut. Kamera mittaa uudet tietokoneet, niin siellä ilta kuuteen asti, kun se oli keppimitalla mittaava, tuo kyllä siellä vissiin vaaka on. Vaaka on kunnossa, kun tämän vaakan päällä seisotaan siinä, kun ne kepillä mittaa. Tää olisi tuota, jos ei, se tuli liian pitkälle, niin tuota, voinut rajoita semmosen kuutiokuorman, kun ei tuota tonneja tulla. Vaaka ja se kamera on eri asioita. Eri jutut. Siinä oli pitkiä laittaa. Saa jättää tuohon Korpilompolon kylälle tuon nosturin. Kuten tänne tultava iltavuorollakin. Saapi tuota. Ja mitä tarvii lyödä. Saapi vaan pois näitä kapuloa. Raapimalla, kun siinä pohjapuu on tuossa. Tää on sitten melkein toisinpäin laittanut.
Niin kevyen, ja no niin, joo. Sillähän on. Tuo auto on semmonen fleksipiiliksi sanotaan täällä, kun se tota... Se kesät ajaa sorraa ja se talveksi laittaa kartiotappeella sitten puuvehkeet siihen päälle. Niin, sillä on tosiaan lyhyet tolovat siinä autossa. Se on tuota... korkeampi runko semmoisessa vehkeessä. Näyttää aina hullulta, kun se tulee vastaan. Melkein aina on saapi olla tapit täynnä, kun neliakselinen auto. Hän kestää rajoita tuota aina täällä. Kestääkö se mulla rajoita näin tähän, ettei täältä. No ei se pitää mulla kuitenkin siirtää. Katkaistu tämä pino ja jätetään mä sillä sen. Tämä tuon näköiselle tuon luuri, niin näkee tuota. On minä elämää, kun se ei tuota viesti äänet kuulu, kun on tuon luurit on yhdistettynä. Melko paljon on lunta. Minä olen vielä yritän, minä olen puhunut pitkään tuota päällikölle, että tuota, ainut ongelma ilmajousikärryssä on tuo lumenkerruu, niin tuota, niitä pieniä semmoisia lavaa vibroja. Semmoisen laittaa jo niin tiettyyn kohtaan runkoa, missä se sopivasti resonoi, että se karistelisi noita lumia. No aikana Kilaforsin tehtaallekin ehdotin sitä hommaa, että kahtoo sen, että pystyykö siihen miten, se on helppohan sen laittaa, eikö se tule pultella vaan kiinni. Mutta semmonen kohta rungosta, mihin se passaisi hyvin, että se pikkusen varistaisi tuota runkoa, että se tippuisi nuo lumettut. Rungosta vaan ei siihen ottanut oikein kukkaan onkeensa siinä hommassa. Se ei kuitenkaan iso metiikka oo, eikä ne oo. Eihän nyt tuommoisen tarvi olla kummonen nyrkin kokoinen semmonen reilu murikka, niin sehän jo kummasti tärvistää. Ei se tarvi monesti, kun tuohon oikein kun on paateissa tuo kärry, niin tuohon ylälappeeseen, kun on kouralla sievästi laittanut kouran viereen ja sitten kouran pyörittäjällä napsutellut tuohon runkoon, niin sehän karisee aivan älyttömästi niitä lumia pois. Tai ne tipuu välttämättä, mutta irtoaa kuitenkin rungosta, sitten kun lähdet mehtätieltä ajamaan, niin tippuu siitä pois. Semmonen idea mulla on ollut. Kuulostaako se ihan mielipuoliselta? Mielipuoliselta ideasta saa tippua. Niin tota. No. Mikä siellä oli juuratko tuolla, kun se tipuu nyt pois sitten. Oho! Tuossa tapannu, jaa aikoina sinne yllä perkele kouralle, tuossa menee. Mä näytän joka tapaa.
tappaukset, että auton päälle puumikäntä, niin viiä nuo menoo kourallisina. Vielä pohjalliset sieltä. Fölli. Siitä se vissiin juontaa. Följi on niinku seuraavasta niinku matka. Seuraava matka, miten se nyt sanoo. Följi, lähetkö Följi? Sehän lukkee tuolla kun tiettyömaalla, täällä asfaltti tiettyömaalla, kun se on se luotsiauto siinä menee eessä, niin siinä lukkee, että Följi mei. Seuraa meikäläistä. No niin. Jatketaanpa siitä. Auton piti kourallinen laittaa reilu lisää. Pitäis olla tuota sitten täys latinki. No mä siitä. No menikö se tulovan taakse tuota ehkä. No nyt se ainakin. No. Nyt se ainakin. Tää tulee tuota toinen aalto. Justiinsa perkele pahin. Viittomakielellä. No, minä nostan tämän nipun valmiiksi. No, jäässäkö tämä on tämä? Koiruuden ovellus tuohon. Oho, tuo oli raskaa tuon kuitenkin. Hyvä pätkä helvettiin. Saatan. Tytär siellä irvisteli. Irvistääkö se vaan nauraako tuommoinen söheltä? Otetaan nämä niin. Saavi tuota kokonaisina nippuna nyt. Tää on 2,4. No, eikö se halunnut luista? Elää luista. Sitten jaa, se oli tuolla toisen leukaan vasta. Leukaa. Ui, nyt se nousee pystyyn.
mikä oksamäärä tältä nousi. En paljon enää tarvi. Saavi siinä. Alkaa olla. Kohta alkaa olla. Melko liikki. Onko tuosta tuo keppi helvetti? Tai ei se halunnut sitä lähteä. Nyt siinä alkaa niinkö olla. Se osu. Minnehän se osu. Tätä on tämmönen pikkukälli kuitenkin tuon kahta kohdassa. Joo, minä vaikka oho, haistattelemassa sitä. Siitä vaan rommaatella. Oho. Siinä työrenkas vähän vaihdettiin kulumisia. Menneitä. Joko se naurattaa ne loppuviikosta. Vettä se oli turruttanut tuolle ylempänä. Se oli käynyt tuolla Kiruunan tien varressa, missä se on ollutkaan. Mutta tuommoista tuhnua se osa jeilu. Oli se mersun kello sen näköinen, että se on vähän vettä ottanut vasta. Tämä on tämmösiä pätkiä tässä. Onko se ottaa kuivajasta, vaan pitää tämä hommaa puhua. Puoliksi karannut tuolta pinosta, kun ei oo ihan päät tasa. Oho. Tätä mä siitä vähän vähemmän. Kerittekö eri laatikin? Tää antoi yksi numero puutosta. Näköisälle.
mitenhän ne muuten nyt, kun se on tuota keppimittahomma. Pitääkö sinne kirjoittaa muuten tuo kuormaerittely ihan tuo vihko? Ne saavat tuota... Tuleekohan se perkele tuo kuormakartta siihen mittakopin tietokoneelle? Pitää sitä muuten tullakaan kierrellä. No hei, tuo iso homma on kirjoittaa muutama numero. Niin jäästäkö se johtuu, että no jäässä nuo puut vaan uudellaan ne kuivia. Aika raskaan tuntuisia nämä on. Aivan kormaa jää. Se tuolta ottaa tyvärä nytten ne koivut, kun sullit, niin siihen ei varmaan jää. Jääkö mitään? Tämä ei ole niin pahalla mallilla ookkaasti tämä lanssi. Pitääkö tämä vie ihan kotikyliin, tämä nosturi? Kotiin kylille asti tuo nosturi, niin ei. Eipähän jää ainakaan tänne syrjiä. Ei ne tulle. No. Noni, tiput. Tämä on se mersu, mikä menee nyt tuota vaihtoon, eli vaihossa siihen Volvoon. Eli se on talon tämähän on vanhin talon, se on 16 malli. Kaalina alkaa olla edes. Merkele katkesi tuon Vivi yhtä sinne. Tuota vaakka. Kyllä mä siinä varmaan alkaa olla. No. Jossa niin periaatteessa tuota, kun meille ei tarvitse tonneja ilmoittaa tuossa kuorman lähetyksessä. Niin meni sinne akselipainemittaritkin tuossa, mitkä tuohon aessaan saa sen laatikon ja sinne näkyy ne painemittarit. Niin. Ei tarvitsisi miettiä, että näyttääkö ne mikään vaaka oikein, kun katsoo mitä siellä on painetta pussissa.
Siinä oli ne edellisessä kärryssä, on minä tainnut sanoakin. Niin. Oli ne, niin sillä kun oppi lastaamaan, niin sen lastasi tarkemmin kuin millään muulla laakalla. Kouraa vaille se. Kouraa vaille se on tareillua. Mutta se on. Niin kilompaa. Tietenkin. No. Miten se tuolle ei jääty? Mä en mennyt koura kiinni. Pyörikääpä jonnekin sun. Katella on vielä pitkiä tuonne laajalle. Alle tuota 71,5 tonni on, niin silloin siitä ei nootti. On se nyt. Ja minä uskon. Siinä on kohta 5 tonnia liikaa. Minä papaan vielä tuuhon kuoppaan. Niin siihen on melkein laitettava. Tuommoinen poteerasi. Ei panna kuin nämä ihan muutama puute, että se kettingi menee siihen sillä niin kivasti. Siihen jäi. Mitä siihen jää? Nippu ja vartti. Kannata enempää tuota kahtoa ja laskea, kun se menee pään perset. Pään persettä menee, kun alat sitä isommin zoomaan. Helvetti, kun talavihanskat kädessä, okei. Okay. Hän näillä osaa tehdä mitään. Tossa tehdä mitään näitä paksu. Ja sitten kun otat tuota tehtaalla kettinkejä pois, niin tuntuu, että ei kettinkiä jaksa huilata, tai kettinkin jaksa huilata tuon hanskan läpi. Loppuu käsistä voima. Sinnehän se kopsahti. Uikaa. Siinä on joku kävellyt koiran. Kato siellä. Yksi puu. Otto loopan takana. Kohta se on kettingin takana. Meni käydä liian ylös tämä, kun minähän seison patin päällä tässä, niin kestän nyt. Silmien korkeudelle ihan lähtee. Ei, se meni justiinsa vaikka. No, lähdepä sieltä. Risu. Perkele, kun on pahimmollen korkealla. Lähen nyt pois. No, eikö mene pois? Joko se tuli niin alasta siihen ylttöön? Nyt. Ei se olisi kiinni. Kiinni edes kunnolla.
Vai sen, jos sen pitäisi pysyä tuossa tuon oksan ja kettinkiä liikaa, niin varmasti tipahtuu. Mutta kun lyöti, että se pitäisi tulla alas, niin ei varmaan. Vaikka se on ennen tullut, niin nyt ei millään. Semmonen joo. Minäpä kuseeksi ja lähden tuota taivaltamaan. Mutta se ei tulta lyönyt tällä kertaa. Ensimmäinen startti. Pumppu napsuttaa niin sievästi kuin olla ja voi. Termostaatti päällä. Joo, nyt siinä alkaa olla palaamisen ääniä. Toimin nyt perkele. Pakko katse on toi. Tää vielä uusi liitos tehdä tuu. Minä panin vain olla originellellä suoraan tuohon. Kiristellä tuota se varmaan pelittää. Siksi tuo meisseli tuossa välissä, että ei ota yhteen. Kuumaa tullut. Kuunnella. Joo, eikä savu. Pikkusen se savusi alussa. Tai äskettäänkö se? Joo. Antaa se öhistä sinne vähän aikaa. Two thousand years later. Hienosti öhissä.